Hirberg on palannut vahvuuteen ja takoi muuten hattu tempun tuossa kevään ottelussa, jossa palasi Albanian verkkoon, joten ykköstähti ainakin liekeissä. Tätä maalihirmua Norjalla oli ikävä. Mestarien liigan kaikkien aikojen maalintekijä ja maailman parhaaksi naispelaajaksi valittu Ada Hegerberg palasi maajoukkueeseen keväällä. Lyonin tehohyökkäjä lähti maajoukkueesta edellisen EM-turnauksen jälkeen. Silloin pelit menivät Norjalla täysin penkin alle. Joukkue ei tehnyt maalin maalia ja hävisi kaikki ottelut turnauksessa. We have a world class forward which we haven't had in a while. So that brings a lot of quality into the team. Everyone can see how great Ada is. She had her comeback in April and now we're here just a couple of months later and feels like she's been on this team for a much longer period than that. 9 vuotta sitten EM-finaalissa pelannut Norja on voittanut 5 edellistä peliään. Viimeisimpänä Tanskan juuri ennen kisojen alkua. Well, obviously the group has changed a lot since I played there last time. A lot of different players coming in, a very young group actually, and you also have more players, I would say, on international club level. Olisi melkoinen temppu, jos Pohjois-Irlanti pystyisi horjuttamaan Norjaa tässä avauspelissä. Karsintojen kautta ensimmäistä kertaa EM-kisoihin päässyt Pohjois-Irlanti on turnaukseen osallistuvista joukkueista heikoimmalla sijalla FIFA-rankingissä 47. Edelliset 2 joukkueiden välistä kohtaamista on mennyt Norjalle selvästi 6-0 ja 6-0. It sets the pattern for you and if we can do well in the first game, it will enhance the second game. The foremost in our thoughts is to perform well and do our country proud. That those things are, you know, you can't buy that.